edessä olen Aleksi Markkanen, entinen matemaattisten aineiden lehtori, mutta nykyinen OPKON, Suomen Evolut-opiskelija- ja koululaislähetyksen apologi. Ylläpidän tämmöistä Puolustajan polku-nimistä nettisivua ja sen sosiaalisen median kanavia. Ja pyrin varustamaan meidän nuoria ja opiskelijoita koko maassa kohtaamaan aikamme täysin pimeitä katsomuksellisia haasteita ja perustelemaan kristillistä vakaumustaan sekä itselleen että toisille. Mennään sitten siihen varsinaiseen asiaan. Aloitan uudelleen samalla lauseella. Onko mahdollista uskaltaa avata suunsa ja ryhtyä keskustelemaan täysin vieraiden tai työpaikalta, opiskelupaikalta tai naapurustosta tuttujen ihmisten kanssa, vaikka ei koe olevansa evankelista tyyppiä? Entä onko mahdollista keskustella tulenaroista, hengellisistä, eettisistä tai yhteiskunnallisista kysymyksistä voimakkaasti erimielisten ihmisten kanssa niin, että kohtaaminen on leppoisa ja hedelmällinen, eikä kumpikaan osapuoli suutu? Vastaus molempiin kysymyksiin on kyllä. Greg Koukl, yhdysvaltalaisen apologeettisen Stand to Reason-järjestön johtaja, on toiminut radiojuontajana 3 vuosikymmentä. Ja hänellä on 2 keskeistä periaatetta, jotka auttaa. Ensimmäinen periaate on selvittää itselleen ja valita, mitä oikeastaan on tekemässä. Usein kohtaamiset ei-kristittyjen kanssa mielletään sadon korjaamiseksi. Keskustelu on jollain tavalla epäonnistunut, ellei kristitty saa kerätyksi hedelmää talteen taivaan aittoihin. Ja sen takia jokainen vuoropuhelu on käännettävä Jeesukseen, esitettävä evankeliumi tiiviissä muodossa ja johdatettava toinen ratkaisun äärelle. Suurin osa kristityistä ei tunne kykenevänsä tällaiseen myyntityöhön, jossa kaupat tehdään joka kerta, eikä perusevankeliumin tunkeminen jokaiseen kohtaamiseen tunnu luontevalta. On kuitenkin syytä muistaa, että puu tai maa ei anna satoaan, ellei joku ole ensin hoitanut puutarhaa. Tämän raamatullisen periaatteen tunnustavat niin Jeesus kuin Paavalikin. Ja hyvin usein on niin, että evankelista saa koota hedelmää siksi, että useat muut on tehneet tärkeää työtä uskonratkaisuun päätyneen elämässä. Muokanneet maata, kitkeneet rikkaruohoja, kastelleet ja lannottaneet. Greg pitääkin periaatteenaan, ettei tarvitse urheilukieltä käyttäen kyetä lyömään kunnaria. Riittää, että ottaa mailan ja astuu syöttölautaselle. Sen sijaan, että yrittäisi lyödä kaupat lukkoon jokaisen vastaantulijan kanssa, Greg pyrkii hoitamaan heidän elämänsä puutarhaa, avaamaan keskusteluyhteyden, laittamaan hyvässä mielessä pienen kiven kohtaamansa ihmisen kenkään. Hän pyrkii jättämään toiselle jotain ajattelemisen aihetta, joka lisää kristinuskon varteenotettavuutta ja raivaa tietä Jeesukselle. Me emme siis yritä väkisin kiskoa puoliraakoja hedelmiä puista, vaan kohtaamme ihmiset siinä vaiheessa, jossa he ovat. Ja kun riittävän moni toimii näin, joku kristitty polun loppupäässä saa ilokseen ja ihmetyksekseen huomata, että kypsä hedelmä putosi suoraan hänen koriinsa. Tulosvastuukaan ei ole meidän, vaan Jumalan. Ja tämä tietoisuus vähentää painetta olennaisesti ja madaltaa kynnystä ottaa hengelliset asiat luonnollisesti puheeksi toisen kanssa. Toinen periaate liittyy puutarhurin käytännön toimenkuvaan. Meitä nimitetään Raamatussa Kristuksen lähettiläiksi. Ja Greg huomauttaa, että vieraan valtion suurlähettilään toimenkuvassa tieto on tärkeää, mutta se ei riitä. Vähintään yhtä tarpeellista on viisaus. Taju siitä, miten tietoa tulisi käyttää ja kuinka kannattaa toimia keskustellessaan toisten kanssa. 3. kriittinen elementti on luonne. Röyhkeä ja häijy suurlähettiläs saa aikaan vaan pahaa jälkeä, vaikka olisi kuinka tietäväinen ja viisas. Opettaakseen arkoja ja epävarmoja kristittyjä keskustelun jalossa taidossa, Greg on kirjoittanut ainutlaatuisen teoksen Taktinen viisaus, jonka suomensin ja OPKO julkaisi keväällä vuonna 2024. Tässä kirjassa Greg neuvoo kädestä pitäen, mikä on paras tapa pitää kohtaaminen ystävällisenä, leppoisana ja tuloksekkaana.
Keskustelun kannalta tärkeintä taktiikkaa Greg kutsuu Columbo-taktiikaksi moninkertaisesti palkitun TV-sarjan mukaan. Sen päähenkilö on murharyhmän komisario Columbo, joka on taktisesti viisas. Hän antaa tahallaan itsestään homsuisen ja hajamielisen vaikutelman, jotta murhasta epäilty henkilö ei osaisi varoa. Todellisuudessa hän on varsin terävä. Hän huomaa todistusaineiston puutteet ja omituisuudet ja esittää epäilylle loputtoman määrän kysymyksiä, jotka selvitettävässä tapauksessa vaivaavat häntä itseään. Greg toteaa, että kysymykset ovat paras mahdollinen tapa ja taktiikka keskustella vaikeista aiheista. Kysyminen imartelee keskustelukumppania. Harva meistä saa puhua pitkään omista ajatuksistaan niin, että joku on valmis kuuntelemaan. Kysymykset ilmaisee aitoa kiinnostusta toista ihmistä kohtaan, ja sellaisiahan meitä on kutsuttu olemaan. Toiset eivät ole viljaa taivaallisen puimurin edessä, vaan eksyneitä Jumalan kuvia, jotka on kohdattava kunnioittaen. Kysyjä muistetaan yleensä lämpimänä ja mukavana ihmisenä, jolla oli aikaa minulle. Kysyjä lähtee myös tilanteesta viisaampana kuin siihen tuli, koska hän on oppinut lisää. Jos sun työkaveri edustaa toista uskontoa, on vaikka Jehovan todistaja tai buddhalainen, kirjan lukemisen sijasta sä opit ymmärtämään hänen ajatteluaan paremmin, jos pyydät kaverin kahville ja kysyt suoraan häneltä itseltään. Olennaisinta kysymyksissä on se, että niiden esittäjällä ei ole itsellään mitään perusteltavaa. Ja koska tuo paine on poissa, kysyjä voi rentoutua, keskittyä oppimaan ja kiinnittää huomiota ongelmakohtiin toisen ajattelussa ja perusteluissa. Hän saa ohjata keskustelua haluamaansa suuntaan. Columbo-taktiikan ensimmäinen kysymys toimii keskustelun avaajana. Se on helppo esittää, se on ystävällinen, eikä kuormita sinua lainkaan. Mitä tarkoitat tuolla? Kerro lisää. Selitä tarkemmin. Tavoitteena on tiedon hankkiminen. Et halua ymmärtää toista väärin, etkä esittää hänen näkemystään väärin. Joku voi esimerkiksi töksäyttää, ettei Jumalan uskomisessa ole mitään järkeä, koska mitään todisteita hänestä ei ole. Voisit tietysti alkaa paukuttaa pöytään kosmologista argumenttia, jos muistaisit edes miten se menee. Mutta aikaikkuna on maksimissaan 10 sekuntia. On paljon helpompaa pyytää toista kertomaan lisää. Millaisesta Jumalasta nyt on puhe? Missä mielessä hänen uskominen on sinusta järjetöntä? Mitä pitäisit hyvinä tai riittävinä todisteina siitä, että jotain on olemassa? Miten Jumalan pitäisi todistaa olevansa olemassa? Mitä argumentteja Jumalan olemassaolon puolesta olet harkinnut tähän mennessä ja mikä niissä oli sinun mielestä vialla? Columbo-taktiikan toinen kysymys pyrkii palauttamaan perustelemisen velvoitteen sille, jolle se kuuluu, väitteen esittäjälle. Kun toinen kertoo mielenkiintoisia, mutta omituisia iltasatuja tai esittää omia mielipiteitään, hänellä on velvollisuus perustella, miksi ne pitää paikkansa ja miksi ne tulisi omaksua. Ei sinulla kumota niitä. Kysymys, miten päädyit tuohon tulokseen, haastaa toisen pohtimaan ajattelunsa syitä ja olettaa kohteliaasti, että toisella ylipäänsä on jonkinlaiset perusteet näkemyksilleen, ei pelkkiä voimakkaita tunteita tai muodikkaita iskulauseita. Kirjassa Greg neuvoo myös, miten voit auttaa toista kysymyksiä käyttäen ymmärtämään sinun näkemystä paremmin, miten kohdataan jatkuvasti keskeyttävä henkilö tai miten puolustaudutaan toisen johdattelevia kysymyksiä vastaan. Hän luettelee 10 esimerkkejä tälle ajalle ominaisista ajatusvirheistä ja niiden oikaisemisesta. Hän kehottaa välttämään kaanaan kieltä, jotta sanoma Jeesuksesta kuulostaisi yhtä ajankohtaiselta kuin se onkin. Älä ota turhaa painetta siitä, että sun koristasi puuttuu hedelmiä. Ota pieni kuokka käteen, hoida puutarhaa, laita kivi toisen kenkään. Jumala kypsyttää sadon, kun toimit taktisesti viisaalla tavalla. Kukaan ei ole niin ujo tai niin tietämätön, ettei voi alkaa kysyä lisäkysymyksiä toisen esittämistä ajatuksista ja käynnistää siten vuorovaikutteista leppoisaa keskustelua.
Näitä kirjoja on tuossa oven takana heti käytävään astuttaessa, mutta minulla oli tällainen lyhyt spotti taktisesta viisaudesta. Kiitoksia.